Ollaan tultu mökille pariksi päiväksi. Täällä on aikas kuuma. Ulkona on yli 30 astetta tällä hetkellä. Ja täältä kuuluu aikamoinen hurina. Tuossa on tuommoinen viilennin päällä, että saataisiin vähän inhimillisemmäksi tätä meidän pikkusen mökkerön lämpöä täällä. Meillä on tämmönen pikkuinen koppero täällä, missä nukutaan, siellä huutaa viilen, niin talon puolella löytyy sitten myöskin vielä ihan ilmalämpöpumppu, mutta me täällä nytten nukutaan tämän reissun ajan, niin yritetään saada vähän viileämmäksi tätä. Täällä on myös uusi koiranpentu, Bruno! Hei hei! Joo, se oli siis Bruno. Tässä Bruno tän! Tämä on Bruno. Hän on Espanjan tulijainen. Hän on adoptoitu Espanjasta. Joo, se on kamera. Et viitti syödä sitä. Kameralle tulee paha mieli. Ei saa purra kameraa. Mm. Ja siellä on Java. Ja Riko lähti jo lätkimään jonnekin. Aha, no niin, sinne lähti Brunokin. Eli täällähän ei enää sitä viime kesän videoilla näkynyttä Leonbergin koiraa tosiaan enää ole, eikä myöskään Yorkshiren terrieriä. Ne on valitettavasti molemmat jo siirtynyt sateenkaarisillalle, mutta Java lähti sinne. Mutta sitten täällä on nuo kaksi, eli Riko, joka nyt katosi jonnekin, ja Bruno. Tässä ollaankin jo illassa melkeinpä melossa. Tänään on tosiaan ollut niin sairaan kuuma päivä, että melkein on mennyt päivä tuolla viilentimien edessä istuen, mutta nyt kello alkaa olla jotain 9:30 ja alkaa pikkuhiljaa jo helpottaa toi lämpötila, niin lähdetään tonne uimaan nyt, kun on vähän parempi keli mennä. Testataan, että onko kamera lupauksiensa mukaan vesitiivis. Mä menin ihan uimaan kanssa. Ei jaksa valillua lötköpötköllä. Voiko te kuvata myös veden alla? Voi! Pitäis 10 metriä olla. 10 metriä olla veden pitävä. Mutta älä silti sille lamman pohjaan viitti sitä upottaa. Mä en sitä haluaisi tuolta mudasta ruveta tonkimaan. Kyllä oma lampi on ihan luksusta tämmösinä kesäpäivinä. Nyt tää on ihan, kun täällä on jo vähän viileämpää ja voi täällä polskutella vaan. Niin. Tääkin on lähdepohjainen muistaakseni, niin täältä pohjassa on suhteellisen viileitäkin vettä paikoin. Missäs Java? Ois olitkin siellä? Moi! Niin, moi! Sä et nyt saa tulla uimaan, koska sä haisit muuten sitten ihan märälle koiralle koko yön. Huomenna sitten mennään uimaan. Joo, odotitko sä hienosti täällä rantalla? Tosi hyvä. Etitäs vielä kuule mamman pyyhyt täältä jostain veneen päältä. Nyt alkaa kello olla pikkuhiljaa 12 yöllä. Täällä on vieläkin aika valosaa ja tuli uitua kyllä pitkään ja viilensi ihanasti. Täällä hyttyset hyökkää kimppuun. Käytiin vielä, grillattiin vähän ruisleipää ja juustonakkia ja nyt on hyvä käydä nukkumaan. Oi, mimmoiseen aamuhetkeen täällä saa herätä. Kello on nyt jotain 7:15 ja täällä on noin verkot ovissa ja ikkunassa, niin pystyy nukkumaan ikkunat, ja vaikka tuo ovikin täysin auki, niin on melkein kuin nukkuisi ulkona. Ja siellä linnut pitää, onko tuo pajulintu, ja tiltaltti laulaa niin, että se herätti jo 6 aikaan. Java nukkuu täällä tyytyväisesti sängyn vieressä.
taltti. Lähdetäänkö Jaava käymään aamu-uinnille? Lähdetäänkö? Mennään uimaan. Kato, sitten saa ruokaa sen jälkeen. Käydään ensin uimassa. Tule. Mennään uimaan. Haetaan vielä täältä saunan puolelta pyyhe matkaan. Voin suositella näitä haman pyyhkeitä kyllä jokaiselle. Nämä on ihanan pehmeitä ja ohuita ja kuivuu tosi nopsaan. Mennäänkö uimaan? Tule, mennään uimaan. Uimaan. Jätetään pyyhe tänne veen päälle. Hop. Noin. Mennään uimaan. Tule. Mistäs me löydämme vettä täältä näin? Joo, mennään uimaan. Mennään. Vähän sä vaan kahlaat. Tule, mennään uimaan. Ui, hoppas mulle viilet. Oi, oi, ihanaa. Ihanaa. Ai, kylmä. Oi. Hei, uimamaisteri. Hei, uimamaisteri. Hei. Onko ihanaa mennä rantaan? Missä ranta? Mennä rantaan. Oho, elä huku. Oho, mennä rantaan. Oho. Oi voi. Uimamaisteri huku. Hieno pöf. Mai! Heippa! Oliko ihanaa uintia? Oliko ihanaa? Mennäänkö me vielä uudestaan? No nyt on uitu ja Jaavakin sai aamupalaan ja tietenkin sä menit sinne aurinkoon nautiskelemaan. Lähdetäänkö tonne talolle kuule kuivaamaan sut kunnolla ja et mä saan aamupalaa ja aamukahvia. Bruno tuli sanomaan huomenta. Bruno, mennään talolle. Mennään talolle senkin. Pieni rotan näköinen Jaava. No mitä unia olet nähnyt? Niinkö? Tää on tämmönen ihme vinkuintia, niin se pitää aina kohdata. Niinkö? Joo, mitä unta? Se on hauska jotenkin, kun aina tänne tulee, niin puhuu, että tulee mökille, vaikka tämähän on ihan niin kuin asuttava paikka, mutta jotenkin varsinkin tämä hirsiasia jotenkin on niin tämmöinen mökkimäinen ja mä tykkäsin nukkua tässä. Niin, jotenkin aina tulee puhuttua, että tulee mökille. Joo, mutta tää on tosiaan, kun tässä on ihan puilla lämmitettävä sauna ja tää on tämmönen pikku hirsimökki, niin tää on varmaan sitten mun kesämökki. Mitäpä oot Jaava mieltä, onks tää meidän kesämökki? Mitä on mökkipäivässä tänään vuorossa? Onko tälleen kesällä vaan mökissä tarjolla köllöttelyä ja uimista? Kuulostaa hyvältä. Ja sitten vähän grillaillaan jossain vaiheessa. Savustetaan lohta tänne. Tule Bruno tänne! Tule kulta! Hei pikku pentu! Ootsä täällä ihan katso kuumana? Ootsä kuumana, onko sun aivot ylikuumentunut? Niin, elä sitten juokse täällä helteessä liikaa. Tän muistat ainakin mennä välillä uimaan. Me ollaan mietitty hirveästi, että mitäköhän rotuja tässä Brunossa, kun hän on siis se rotuinen, kun on sieltä adoptoitu Espanjasta tarhalta, niin mietitty. Mitä rotuja siinä mahtaisi olla? No eihän sitä millään voi tietää, kun se voi olla sekarotunen vaikka kuinka monessa polvessa, mutta siinä on hirveästi kyllä niin kuin saksanpaimenkoiran näkyä ja sitten mietittiin myös, että siinä voisi olla galgoa tai jotain muuta vinttikoiraa. On se iso sylikoira. Syli. Joo, Bruno on aivan ihana kaveri ja hyvä. Luonteeltaan tosi tommonen
kiltti ja helppo ja kuulemma helppo ottaa matkoille mukaan. Ja jos jät on kokoiseksi, niin oot vielä suhteellisen kompaktikin. Mutta se on tosiaan vasta sen 6-7 kuukautta, niin sä oot joilla, että sä vielä vähän kasvattaa ja ainakin otat massaa senkin luikkunokkaan. Mitä sulla on nenässä? Missä sä oot kaivellut sun nenän kanssa? Niin puhdas lampi, että koirakin voi juoda suoraan lammesta. Mee Bruno uimaan! Mee uimaan! No. Ai uimaan. Jaava menee uimaan. Mee Brunski uimaan! Täällä on meidän lounas nytten. Siellä on vähän smetana silliä ja salaattia ja hyvää varhaiskaalista fetasta ja sesamiöljystä tehtyä salaattia ja savukalapalaa ja hörskypottuja vai hyrskypottuja, eli siis ne on hyrskyn myrskyn pottuja. Ja en voi ottaa kunnia näistä, kun ne on äidin tekemiä. Se on hyvä tulla tänne äidin potojen ääreen. Me jäädään tänne nauttimaan nyt mökkielämästä. Jos haluat katsoa aikaisempia mökkivideoita, niin mä laitan ne tähän yhteyteen tonne alas ja vaikka tähän loppuunkin. Nähdään seuraavilla videoilla. Se on moi!